Terve taas ja tervetuloa Minecraftin juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 4. päivä. Tämä tiedetään. Ja vuorossa on meidän 4. haaste. Homman nimi on kalastus. Kalastukseen tarvittavat välineet saadaan aarrekirstusta. Joku on meille tänne laittanut ongat valmiiksi. Kiitos. Ja täältä läheltä löytyy täysin sattumalta pieni lampi. Että ei muuta kuin onget veteen. Nyt vaan odotetaan, kunnes kala tulee onkeen. Kalastushan voi joskus olla myös semmonen kärsivällisyyslaji. Ja kalastuksen aikana ei saa meluta. Muuten ne säikähtää ja kala ei nappaa. Joo. Nyt otetaan täysin rauhallisesti. Susi ykkösellä kala nappas. Mäkin koitan saada kalan onkeen. Ja mullakin kala nappas. Me saatiin raaka kala. Se on varmasti hyvä asia, että se kala on raaka. Niin. Ja aarrekirstusta saadaan tänään palkkioksi. Arvoisat katsojat. Tämä on ammussuojaus 4:llä tehostettu erinomainen onki. Mutta mitä ne sijat meistä haluavat, nyt on hämmentävää. Joo. No mennään ja asetetaan tuo erinomainen onki omalle paikalle. Joo, haaste on suoritettu. Juhannus on taas yhtä päivää lähempänä ja ei muuta kuin näkemiin.